hauskoja, ne ovat yllättäviä. Putoushahmot tulevat taas. Köpi on nauruversumin valtias, joka taistelee tylsyyttä vastaan. Usma on joka lapsen toivelahja. Jos leikkaat hänen hiuksensa, ne kasvavat takaisin. Vedän narusta, niin ne puhuvat. Muutsit jalkaan ja menoksi. Putoushahmot osaavat juhlia. Ne osaavat itkeä. Ne voivat olla mitä tahansa. Koska tällä kaudella on luvassa tuplasti enemmän hahmoja. Älä mieti enää, hanki omasi heti. Putous. Lauantaisin 7:30, 20. tammikuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.